20 senttiä, mä pääsin kotiin. Hei, ois pitänyt antaa muu 20 senttiä, mä pääsin kotiin. Mut se oikeesti mitään? Ulkomailla ne. Ei muu oli ihan oikeesti. Hei, mulla olisi 20 senttiä. Kiitos. Have a nice journey. Kirkko. Sori, en mä puhu venäjää. En mäkään. En mä tiedä. Извините, где Tuomiokirkko? Tuomiokirkko. Tuomiokirkko. Oh, it's over there. You can see it. You just walk right here and then you turn. Tuomiokirkko? Yeah, there. Can you see the bell? Tuomiokirkko? Yeah, it's right over there. Ага. Yeah. Большое спасибо, спасибо. Siellä oli yksi pieni tyttö tullut kauppaan. Ja sitten se oli se kattonut niitä, että ai, nämä kivat nenäpäiväkeräjät on täällä. Mä haluaisin antaa tän teille. Sillä oli kädessä tölkki. Että sä voit tölkkiä antaa meille, mutta sun pitäisi vaihtaa se tölkki ensiksi rahaksi ja sitten laittaa se tänne. Se lipaskeräjät auttoi sitä pientä sitten hoitamaan sen, että se sai sen rahaa sitten lopun kaiken kassalta. Ja oli onnellisen näköinen. Niin siinä vaiheessa se keräjä kysyi, että mitä sä olit ajatellut tehdä tuolla tölkillä? No mä olin ajatellut ostaa 2 tikkaria.